No, viihdeopsitilla sen takia, että täällä kaikki tuntuu toimiva oikein hyvin. Täällä on hyvä henki, mukavia ihmisiä. Nyt kun mäkin olen aloittanut uutena, niin kaikki on niin kuin auttanut ja neuvonut sitten, että missä on tarvinnut. Niin kuin joka viikko on erilainen ja meillä on tosi paljon niin kuin vaihtelevia projekteja. Ja sitten niin kuin aika kiire aikataulullakin voi olla, niin se tekee sitten tosi mielenkiintoista. No, mähän olen tuon DriveNow-yhteiskäyttöautojen asiakaspalvelussa, eli vastaan puhelimeen ja sitten sähköpostiviesteihin ja erilaisiin ongelmiin tai kysymyksiin, mitä siihen sitten liittyy. Mä tykkään tosi paljon autoista ja kaikista niihin liittyvistä, niin tää oli oikein semmoinen niin kuin nappi sitten mulle. On tosi mukava porukka ja työmäpiiri on hyvä, niin kuin sanoin, että on rento ja sitten sellainen tosi auttavainen, että jos joku ei jotain välttämättä just nyt muista, että miten se pitäisi tehdä, niin aina voi kysyä apua ja voidaan yhdessä miettiä ja ratkaista sitten ongelmia. Mun mielestä tämä on ollut ihan mukava, mielenkiintoinen työ ja mukavat työkaverit ja mukava sellainen ilmapiiri mun mielestä täällä. On kivaa, kun pystyy auttamaan jotain, se on varmaan se pääasia, että pystyy löytämään ratkaisuja ja sellaista. Mä valmistuin talous- ja toimistopalveluiden merkonomiksi, minkä jälkeen mä tulin Opstille tekemään ostoreskontrahommia. Ja 3 vuotta tein niitä ja nyt mä opiskelen ammattikorkeakoulussa markkinointia, niin siinä sitten samalla vaihdoin digitaalisen viestinnän tiimiä vuoden alussa. Et nyt yhteensä mä oon ollut täällä 8 vuotta. Iso vaikutuksen tehnyt mun mielestä niin kuin mun esimiehet, ketä mulla on ollut. Ja just sen, että ne on kuunnellut mua ja mun tarpeita ja sitä kautta päässyt niin kuin tekee mielenkiintoisia hommia ja pystynyt harrastaa kuitenkin ja koulutkin on edennyt ja tälleen näin. Mulla on tosi monipuolisesti niin kuin hyvä fiilis tästä. Se, mistä mä tykkään myös, että ne esimiehet osallistuu ihan siihen normaaliin työn tekemiseenkin, niin sitten ne osaa hyvin johtaa meitä ja hyvin neuvoa meitä, kun ne tietää itsekin, miten niitä hommia tehdään. Kyllä mä suosittelisin Opsilta työskentelemistä. On tosi hyvä työpaikka, kaikki toimii, mukavia ihmisiä ja on myös helppo sovittaa opiskelijoiden ohjeet. Sopii hyvin opiskelijoille. Mä oon ollut muissa työpaikoissa muutamia lyhyempiä harjoitteluja koulujen ohella, mutta aina on täällä viihtynyt, tänne mä oon palannut.